Pohjamaalattu laudoitus on hyvä pintamaalata 2 kertaan. Välimaalatut pinnat pintamaalataan 1 kerran. Sinkittyjen naulojen yli voi maalata, sillä ne eivät ruostu. Napauta koholla olevia nauloja kevyesti vasaran kanssa, jotta ei synny rakoja, joista vesi voisi päästä sisälle ja päästä siten lahottamaan puuta. Muista sekoittaa maali huolellisesti purkin pohjaa myöten ennen maalausta. Muista suojata silmäsi, vaatteesi ja kaikki muu suojausta kaipaava. Hanki oikeanlainen sivellin. Seinä- ja paneelimaalauksessa käytetään yleensä leveää ja paksua sivellintä. Hyvä sivellin on suunnilleen paneelin levyinen ja se peittää sen yhdellä levityskerralla kokonaan. Jos olet oikeakätinen, aloita oikeasta reunasta ja ylhäältä alaspäin. Annostele maalia siveltimen puoleen väliin asti ja pyöräytä ylimääräinen maali pois. Aurinkoisena päivänä aloita maalaus talon varjoiselta puolelta, jotta maalikalvo saa rauhassa kuivua ja tarttua. Anna pintamaalin kuivua noin 4 tuntia ja maalaa tarvittaessa toiseen kertaan.